Syksy tulee, illat pitenevät ja pimeys kasvaa meissä kaikissa. Miten tamperelaiset reagoivat tähän? Lähdimme ottamaan asiasta selvää. No tämmöiset kielit mitään. Ei saa kun minä sanon, ei saa. Onko teillä taipumusta tällaiseen niin kuin syysmasennukseen? Tuntuuko asiat raskaammilta syksyllä kuin esimerkiksi keväällä? No ehkä ne tuntuu vähän raskaammalle. En mä kyllä masennu. Kyllä tää koiravi ja pakosti on ulos lähettävää ja kaikki. En mä kyllä mitään masennu, mutta kyllä mä kaipaan sitä aurinkoa. Että... Ei oo, ei minkäännäköistä. Oletteko te varautunut mitenkään tähän syksyn ja talven saapumiseen? Nyt on semmonen aika, että kun ei oikein mitään muuta kuin tätä koiran kusetusta. Ja mä odotan sitä pakkasia, että mä pääsen tuonne Pyynikille vetämään sitä 300 metriä ympäri. Aivan. Siinä mun odotukseni. Olen. Mulla on kirkas valolamppu. Tää on tää jokavuotinen Tenerifan matka tässä marraskuun alussa, ettei täällä selviä muuten. Mitäs vinkkejä antaa sitten niin kuin tällaisiin pimeneviin syysiltoihin? Liikuntaa, kynttilän valo, ystäviä. No kai sitä täytyisi vaan koittaa täällä ulkona yrittää ainakin vähän liikuskella, ettei ihan sisälle jää makaamaan. No ainakin yksi mikä mun mielestä on se, että vaikka tuo energia nyt on, niin pitäisi kotona valoja aika paljon. Et siinä kohtaa vähän tuhlais. Se auttaa paljon, että yksi ainoa lamppu palaa jossain. Mitäs teidän mielestä toi syksy vaikuttaa tällaiseen yleiseen mielen virkeyteen? No kyllä mulla ainakin vaikuttaa ihan hirveästi nämä pimeät päivät. No ehkä vähän enempi väsyttää kuin kesällä. Menee aikaisemmin nukkuu. No mulla on tämmönen, että mä kusetan paria koiraa, niin menee hyvin silloin kun on tämmönen keli kuin nyt. Tamperelaiset taistelevat pimeyttä vastaan pakenemalla ja teknisiä apuvälineitä käyttämällä. Meidän neuvomme on hankkia koiraa